Tässä videossa mä näytän, miten tähän dokumenttiin saadaan lisättyä sivunumerot ja pilkotaan tätä dokumenttia pikkasen osiin sen mukaan, että monesti jos nyt on joku isompi teos, niin siellä vaikka niissä alkusivuilla halutaan käyttää sitten roomalaista numerointia sivunumeroina ja sitten sieltä varsinaisesta sisällöstä lähtien tulisi ykkösestä tai näillä meidän perinteisillä numeroilla. Ja tässä nyt ei saa sillain kovin, tai ei saa samalla tavalla kuin jossakin Wordissa, että klikataan tuolta vaikka lisää sivunumerot, vaan nekin täytyy lähteä tekemään tuolta tekstikehysten kautta. Mutta nyt varsinkin, jos meillä on isompi dokumentti, niin ei missään nimessä kannata alkaa käsin tekemään sivunumeroita jokaiselle, vaan me haluttaisiin jollain tavalla nyt tuoda se niin kuin joka ikiselle sivulle identtisesti se sivunumero samaan paikkaan. Ja siihen voidaan hyödyntää tämmöisiä kuin master pages, eli tuolta edit valikosta avataan tämmöiset master pages, jotka on tavallaan semmoisia sivupohjia, joita voi hyödyntää nyt sitten täällä pitkin dokumenttia. Siellä on tämä normaali, joka oli tämmöinen aloitussivun näköinen, mutta lisätään nyt sinne 2 sivupohjaa, parilliset sivut ja parittomat sivut. Ja idea nyt olisi, mä näytän 2 eri pohjaa, eli miten ne sitten tulee vaihtelemaan tuolla dokumentissa. Eli se, että meillä on, jos lähdetään printtaamaan ihan paperille, niin yleensä ehkä halutaan, että se sivunumero on siellä parillisella sivuilla vasemmassa laidassa ja parittomilla oikeassa laidassa, tai miten nyt on itse sen suunnitellutkaan. Ja nyt sitten lähdetään liikkeelle vaikka noista parillisista sivuista, niin sinne piirretään jälleen tekstikehys. Ja katsotaan sille joku hyvä paikka. Mä tein nyt vähän käsivaralla, mutta tätä pystyy kyllä säätämään hyvinkin tarkkaan, että mihin kohtaan sen haluaa, minkälaiset koordinaatit ja niin edespäin. Mutta tuossa on nyt meidän demokannalta ihan kiva paikka. Ja nyt kun täällä on tekstikehys, niin tuplaklikataan se aktiiviseksi. Ja silloin tuolta Insert-kohdasta voidaan laittaa Character ja Page Number. Tai siellä näkyy tuo pikanäppäin polkukin. Sinne meillä tulee hienosti numero. No, halutaan parittomille sivuille myös sivunumerot. Huomataan, että tällä parillisessa nyt on tämä meidän laatikko tallessa, mutta parittomassa ei tietenkään näy vielä mitään. Otetaan tuo pariton nyt otetaan tuo parillisesta. Kopioidaan tämä meidän laatikko. Ja voidaan se silloin tavallaan näkyy tuo sivunumero edelleen, että sitä ei tarvitse enää erikseen sinne siirtää, mutta halutaan se tuonne toiseen reunaan. Ja tässäkin nyt sitten voisi toki mittailla vähän huolellisemmin, että se menee mukavan kohtaan, mutta eiköhän tuo nyt ole ihan hyvä. Tässä on varmasti joku peilaustoimintokin ja voitte kommentteihin jättää, että mikä pikanappi se oli tai mikä noista, mutta nyt mä en pikaisella etsimisellä sitä löytänyt, niin olkoon. Yksi mitä voisi käyttää varmasti, jos täältä Windows ja täällä on nämä Align and Distribute, mutta olkoon nyt näin käsivaralla. No se mitä halutaan tähän nyt vähän muokata on, että olisi tuo numero tuossa oikeassa reunassa tätä tekstilaatikkoa, eli nyt voidaan tuolta avata oikealla napilla taas tuo tekstieditori ja sieltä huomataan, tässä katsotaan tätä tekstiä, niin siellä näkyy tuommoinen risuaita ja se on tässä se merkki sille numeroinnille. Heitetään se oikeaan laitaan, tallennetaan ja sielläpä se on. Vasemmasta alakulmasta suljetaan tämä master-sivujen editointi ja lähdetään käyttämään niitä täällä dokumentissa. Nyt meillä on täällä 5 sivua yhteensä ja tuolta näytän suoraan, että jos me nyt laitetaan tänne oikealla napilla tosiaan sivun kohdalla voidaan klikata ja valita tuolta Apply Master Page. Ja sitten täällä on nimenomaan valinnat, koska tämä on aika tyypillistä, että halutaan sivunumerot eri laitoihin näillä parillisilla ja parittomilla sivuilla, niin niille on omat valinnat. Parillisilla sivuilla käytetään tuota meidän tekemää parillisten sivujen pohjaa. Ja nyt jos katsotaan, niin siellä nimenomaan parillisille sivuille tuli tuo sivunumero sinne vasempaan alalaitaan, niin kuin toivottiinkin, ja parittomissa ei näy vielä mitään. Parittomille sivuille valitaan tuolta pariton ja sitten klikataan OK. Ja siellä näkyy nyt oikeassa laidassa sitten näissä parittomissa sivuissa se sivunumero niin kuin haluttiin. No tuossa ehkä huomasitte, tai ette, mutta näytänpä uudestaan,
Eli kun täältä tuota Apply Master Pages, niin me suoraan voitaisiin valita nyt tässä dokumentissa, että millä sivuilla me halutaan, että se on käytössä. Eli suoraan voitaisiin tuolta tuo kansilehti ja tämä sisälehti sulkea pois. Mutta nyt ihan huvin ja urheilun vuoksi näytän tuolta sitten tämän dokumentin osituksen, miten myös sitä kautta voidaan vähän hyödyntää tai säätää, että missä ne näkyy. No kannessa se ei näy, kun se todennäköisesti jäi tuonne kuvaan alle, mutta tässä meidän ensimmäisellä sisälehdellä se näkyy tuolla. Avataan file ja tuolta document setup. Ja sieltä löytyy tämmöinen kuin sections. Eli voidaan tätä dokumenttia lähteä osittamaan erilaisiin palasiin ja siellä sitten nyt vaikka hyödyntämään sivunumerointia, että mitä siellä näkyy. Ja nimetään tuolta nyt vaikka kansi plus sisälehti. Ja ne on meillä nuo sivut 1–2. Ja siellä me ei haluta mitään. Sitten lisätään vielä tuolta tuo itse sisältö. Ja se on sieltä 3 eteenpäin 5 saakka. Ja siellä me halutaan, että sivunumerointi menee 1 eteenpäin ihan normaalisti. Ok. Niin huomataan, että täällä edelleen on tommonen sivunumerokehys tässä sisälehdellä, mutta sieltä hävisi se numero, koska mä vaihoin sinne sen none. Ja tuolta sivulta 1 lähtien alkaa numerointi 1 eteenpäin niin kuin toivottua. Okei, siinä oli varmaan tarpeeksi tähän videoon ja seuraavassa katsotaan sitten sitä tulostamista.